Tää on nyt muuten sitten Otto 7000 jo. Mä oon yrittänyt ja yrittänyt tässä kuollakseni tehdä yhden videon, mutta mä huomaan, että se on vaikeeta, todella vaikeeta. Mä en tiedä, pitäisikö mun vedellä inspiraatiokahvia sitten tässä 3 mukillista, että rupeisi sujumaan itseluottamuskateissa tai jotain. Ja elämässä on nyt jotain minimalistisia asioita tässä tapahtunut, mutta ei mitään sen ihmeempää. Mä ajattelin vaan käydä muutaman kommentin läpi tässä paremman puutteessa. Ja sitten muutenkin tuolla oli jossain muodossa oltiin kysäisty, että onko mä semmonen bipolaarityyppi. Ja mä en uskalla sanoa tuohon juuta enkä jaata. Ei ainakaan ole diagnosoitu. Mutta mä en tiedä, että olisiko se niinku ihan normaalin ihmisen ominaisuus, että mielialat saattaa vaihdella jyrkästikin päivän mittaan. Niin se vaan oli niinku semmoinen, että emme sulje sitä vaihtoehtoa pois laisinkaan. Ja mun viimeisin videohan oli se, missä mä reagoin kommentteihin. Ja mä en nyt halunnut ainakaan, että mä jäisin tauolle. En ole siis jäämässä tauolle, mutta että jos sitä ikinä voi päättää tai säädellä, että kuinka usein näitä videoita tulee, niin mä en haluaisi, että se on se mun viimeisin video, mutta se on kuitenkin semmoinen juttu, mikä mun piti konfronttaa, koska sen jälkeen sen tiimoilta on ollut muutamakin asia aivomyrsky. Ja mä vielä väitän, että mä en ole helposti provoontuvaa laatua. Mitäköhän muuta olisi ollut happeningeissä? No, ehkä mä en edes sitä yhtä juttua, mikä eilen tapahtui. Mä jätän tän nyt vähän tämmöiseksi ikäväksi cliffhangeriksi, että sitä mä en viitti edes kertoa, koska se olisi vaan niin hyvää, se tarjoaisi niin hyvän alustan NS-rölleille. Vai pitäisikö olla silleen, että haastaa itsensä ja riisuu itsensä niin sanotusti aseista, tai... Toi on oikeastaan lähtökohtaisesti aika vaikea asetelma, sillä mä rupean huomaan pohtivani sitä aika ajoin, että kannattaako mun tietoisesti vaikeuttaa sitä, että kun tosiaan parhaimpina päivinä sitä handlaa minkälaiset kommentit tahansa, mutta kuten eilen sain taas todeta, niin vähän huonompana päivänä, niin yllättävätkin jutut voivat tulla aika helpostikin vyön alle, ja siitä mä en tykkää, mutta ehkä pitäisi opetella tykkäämään. Mä oon aina ottanut tän tuupin vähän niinku semmosen henkisen kasvun kannalta, ja mä en nyt oo tarpeeksi sen, kun mä pakoilen tiettyjä asioita. Kommentteja vois lueskella. Oletko idiootti? Fish liver oil tarkoittaa kalanmaksaöljy. Mä en muista, mitä mä siinä vaiheessa sanoin, mutta... Voi olla, että en sulje pois idioottiuden mahdollisuudesta. Mistä videosta kommenteissa puhutaan? Ja mun mielestäni laitoin siihen sen 0194. Ai niin, mutta nyt tässä on muuten äänet päällä, pitääkin poistaa, ettei tuu kahta päällekkäistä Petriä silleen. No mä nyt niinku tavallaan loikkasin tähän mun reagoin kommentteihin videoon. Siis täällä on jonkin verran supporttia ja se on siis, mä oon todella kiitollinen siitä, mutta kyllä mun pitäisi niinku opetella kaikkein ikävimmätkin asiat handlaamaan itse. Mutta hetkinen, aivan loistavaa, nyt on hyvä äänenlaatu, kuuluu todella hyvin. Sillä mä siinä vaiheessa kun mä ton tein, niin mä heitin kompuraa silleen ihan törkeästi, ja sitten mä nostin sitä käytin aika paljon gainia siinä siihenkin pisteeseen, että se ääni tuntui alkavan jopa silleen särisemään, niin jos mä pidän sen niillä rajoilla, että se ei särje, niin ehkä sitten siinä oli semmonen merkittävä volume increase. Aikanaan kun elettiin 3 sukupolvessa isossa talossa, ihmiset olivat jotenkin erilaisia. Silleen ehkä vakaampia eikä tarvittu psykologeja selittelemään ahdistustiloja. Moni yksin asuva nuori ahdistuu maailman kylmyyteen ja hakee lohdutusta vääristä asioista, kuten alkoholista, huumeista ja viinasta. Elä välitä jonnien arvosteluista niille, yksityistaloudessa asuminen on utopia ja ruoho aidan toisella puolella näyttää vihreämmältä. Kiitos kommenteista ja... Kyllä mä tavallaan huomaan itsestäni sen, että mä hakeudun tommosiin videoihin myös sen varjolla, koska niihin syntyy herkästi keskustelua. Mä voin myöntää itsestänikin sen ihan tässä kursailematta, että
tylsään päivään semmoinen pieni draamaruiske. Tapahtui se sitten missä vaan, mutta kun me ollaan tämmöisiä ihmisiä, että me halutaan tuijotella semmoiseen draama-akvaarioon, että me saataisiin semmoista väriä tai nähdään semmoista konfliktia, mikä ei välttämättä edes kosketa meidän omia elämiämme suoraan. Mutta se on jotenkin aina paljon herkullisempaa seurattavaa. En ole siitä ylpeä, joten oli varmasti aikakin, että mä saan osani semmoisesta meiningistä, ettei tavallaan... Vitsi, kun osaisi jäsennellä tämän silleen hienommin, että se on hyvä, että ne asiat, mitkä tavallaan koskettaa henkisesti, niin välillä sitten munkin kanavalla tapahtuu jotain semmoista, että mä joudun handlaamaan, koska nyt mä pystyn tavallaan ojentamaan sen poppariastian niin kuin mun katsojille, että no niin, nyt täällä tapahtuu jotain ns. Ei nyt draamaa, mutta kuitenkin semmoista, että tulin röllätyksi. Mitäs? Kirjoitellaan, jos satun löytämään sinut tavoiteltavissa Skypein kautta Facebookissa. Okei. Pärjäile, Petri. Joo, kyllä mä pärjäilen. Itse asiassa pärjäilystä puheen ollen, näkyisköhän toi se, mistä mä founasin mutsille, niin se rupee olemaan jo aika hyvin tervehtynyt, että siinä niinku toi haava, se on sieltä käpristymässä nyt pikkuhiljaa toi rupi pois. Ja sit jossain vaiheessa, niin jossain vaiheessa varmastikin mä saan hetkinen. Siis arpihan siihen jää kuitenkin, mutta chicks dick scars. Mulla on kuulemma erilainen tapa ajatella asioita, ja sehän on rikkaus, että ihmiset ajattelee eri lailla. Kasvata parta, hyvä mies tulee. Täällä on, joo, okei, en puhu mitään, en kommentoi näihin, mutta... Jeps, kukkuu. Pitäisköhän mun nyt kuitenkin kertoa siitä eilisestä eventistä, mikä tavallaan... Kun mä paljastan tässä toki samalla mun herkkähipiäisyyteni, mutta mitä enemmän mä puhun ja mitä enemmän taas näkee niitä rohkaisevia kommentteja, niin sitä enemmän tavallaan tuntee, että mä onkin tässä yhtäkkiä aika vahvoilla. Se ei johdu suoranaisesti siitä, että mä olisin jotenkin itse vahva ihminen, vaan pikemminkin kysymys on nyt siitä, että mä huomaan täällä semmoista, miksikä sen nyt sanoisi, semmoista niin kuin mukavaa yhteisöllisyyttä, ettei se kaikki... Nämä mun jutut ikinä tai ainakaan hihaista koostu, joten kyllä mä voin tulla yhden vammaisen jutun, vammaisen asian tiimoilta kaapista. Selitin just aikaisemmin siitä, kuinka ihmiset saattaa ottaa väärällä tapaa vääränä päivänä väärän kommentin. Niin eilen oli sitten, toivottavasti kukaan mun kurssilainen näitä katso, mutta anyways. Mä olin eilen tapani mukaan aika heikoilla silmillä menossa sinne kurssille ja oli semmoinen fiilis, että Jesus Christ, että nyt kyllä vähän väsyttää, kittasin siinä kahvia. Sitten tuli jostain projektista puhetta, että mun piti niinku selvittää näille ihmisille, että mitä mä oon tekemässä seuraavaksi siellä kurssilla sitä korvaamatonta työtä. Niin sitten se yksi täti totesi mulle, että karsastat se, että sen kannattaisi varmaan mennä lekuriin siitä, jos se, ettei se pahentuisi. Mut se sanoi kans sitten, kun mä hänen kanssaan asiasta keskustelin, mutsikortti muuten, että jos se pahenee tai se itseäsi vaivaa, niin kannattaa mennä lekuriin silmälääkärille silmää näyttämään. Mutta siinä vaiheessa mä huomasin, että siitä tuli tavallaan semmoinen niinku ylilautafiilis, että hengität nyt manuaalisesti, koska sitten sen jälkeen mä koko niinku iltapäivän siinä tsekkailin ihmisten reaktioita, että tuijottaako ne mun yhtä silmää semmoista leisiaita, mikä pyörii täällä pitkin huonetta ja... Menin siitä sitten yllättävän paskaksi, että mä en tajua, että miksi pitää. Ja sitten, mikä siitä seurasi, että kun mä menin paskaksi, niin mä siitä sitten tavallaan tuli semmoinen emotionaalinen resisposse, että mä petyin itseeni siitä, kuinka raskaasti mä otin jonkun erittäin triviaalin kommentin, mikä ei välttämättä edes ollut sanottu pahassa hengessä, niin sitten mulle tuli semmoinen olo, että voi pojat Petri, sä oot kyllä järjiltäsi. Ja sitten mä ajattelin, että ehkä mä oonkin ja se pitäisi sen kanssa, pitäisi vaan diilata, mutta haluaisin tulla vahvemmaksi ja sen takia nyt tämä video. Koska mä huomaan, että videoiden tekemisen laatu muuttuu, kun on taukoa eikä ole rutiinia, niin siinä vaiheessa tulee semmoinen olo, että jokikinen video on pienimuotoista itsensä voittamista. Ja ei mun tarvinnut kuin katsahtaa kommentteihin ja tuli paljon semmoinen itsevarmempi olo. Siitä teille kiitos. Sitten, ja
kurssi päättyy. Kurssin päätös on nyt näköpiirissä. Huomenna on ilmeisesti ensimmäinen päivä elokuuta kenties, ja sitten siitä kuukausi eteenpäin, niin sitten mä oon lain mukaan, mutta on potkaistava sieltä kurssilta pois, koska 6 kuukautta siinä työelämävalmennuksessa täytyypi. Jeps. Reagoidaan lisää kommentteihin. Missäs niitä nyt on? Tuolla. Okei. En tiedä. Mä en yleensä luen. No joo, en nyt sitten tähän sen enempää. Jaa, täällä on muuten näitä miittipuheita taas. Mulla tavallaan menee se siihen, että se 24.8. tapahtuva tuubimiitti. Niin joka toinen päivä mä oon menossa ja joka toinen päivä mä mietin koko toiminnan mielekkyyttä. Mutta toivokaamme, että päädytään sitten siihen lopputulemaan, että ollaan kaikki paikalla. Ja mitäs muuta? Asmit ois tulossa. Perjantaina ajattelin käydä Boodien plyissä pyörähtää. Mut en tiedä, tapahtuuko mitään muuta merkittävämpää. Mä oon nyt säästölinjalla, joten mä en tiedä, että haluuks mehän Assen pyllynplyille silleen sisälle asti pyörähtämään, mutta olisi kuitenkin kiva käydä siellä vähän puistossa pyörähtämässä, kun yhdeltä kanavalta tulee muutama ysti, joiden kanssa olisi mukava istua iltaa tuokion verran. Voi vitsi, multa on muutenkin hävinnyt se kasuaalisuus. Tästä on tullut tämmöstä outoa julistamista. Mä en tiedä, onko se hyvä vai huono juttu, että muuttaa puhetyyliään tommoseksi omituiseksi. Ja jos mä haluaisin niin kuin tavallaan pidentää tämän videon tyyliin 3-tuntiseksi, niin mä voisin kertoa, kuinka mä oon käynyt katsoa Prometheus, Avengers ja Dark Knight Rises. Musta olisi tosi kiva kertoa ja jutella ainakin siitä Dark Knightista, että se olisi semmoinen juttu, mistä olisi kiva turista. Mulla oli aika tuoreitakin, tai siis eilen mun ajatukset oli vielä tuoreena, nyt ne on päässyt vähän väljähtämään. Expiry date tuli vastaan. Mutta että ehkäpä se siitä kuitenkin. Mä luulen, että mä pidän nämä asiat nyt erillään. Voisi olla semmoinen leffavideo, jossa on itseäni NS-niskasta kiinni. Ja sit voisi olla vaan tämmöset minä ja te videot. Jep. No mä nyt hypin näitä kommentteja, koska ei... Olen nähnyt ennen unta videos kohdista 13.20-12.50, mitenköhän se tolleen, mutta joulukortit ykkösvideosta siis kysymys. Ja mä ajattelin, että mä olisin nyt käynyt näitä vitsin kommentteja. Aha, tuolla on 12.6. sekava sitipoi. Tyyppi sanoo kameralle friteerattu kanabols. Ehkä sekin on jonkunlainen raja-aita, mikä tossa nyt ylittyy sitten. 1 kysymys. Käytkö sä jokaisella pytyllä ja ei ollut tarkoitus loukata, jos loukkaannuit? En loukkaantunut, en otsannut itseäni, vaan pikemminkin hämmennyin. En osaa tähän vastata, mutta silloin jos hätä on akuutein mahdollinen, niin käyn sillä pöntöllä, mikä sattuu lähimpänä olemaan. En ole lopettanut tuupivideoiden tekemistä, mutta tämäkin kommentti on jo vanha, että kyllä se nyt varmaan tässä tulee ilmi, että videoita tulee nykyään harvakseltaan, koska en tiedä, ei sille mitään niinku suoranaisen hyvää perustetta ole. Sanotaan sitä nyt vaikka elämäntila sidonnaiseksi issueksi, että mä en pysty ihan niin semmoisella samalla tahdilla videoita puskemaan ulos. Ja mitäs muuten? No, mä nyt niinku nämä haavat kaikki, niin on ruvennut parantua. Kyllä mä sitten vielä jouduin lekuriin, kun semmoisen puolikkaan amerikkalaisen jalkapallon verran tonne ulospäin, niin mä sitten jouduin ihan oman mielenrauhani takia käymään, vaikka töissäkin jo aavisteltiin, että turhaan käyt, ja sitten se hoitsuki oli, että olisin odottanut vielä hetken aikaa, koska ilmeisesti se ruhja oli vasta niinku, tai se ruhja oli tapahtunut niin syvällä sisimmässäin, että sitten se oli niinku ruvennut leviämään sieltä ulospäin. Ja nyt ne kaikki mitkäliä, oikeasti mä en ole tarpeeksi taiteellinen, enkä tieteellinen, enkä biologi, ihminen tai ihmisen
anatomian tuntija, että mä voisin selittää, mitkä jutut siellä nyt tekee töitä, mutta että kuitenkin sen turvotuksen laskemiseen voi mennä useitakin viikkoja, joten turhaan pelkäsin. Pelkäsin sitä kuitenkin, kun se oli niin hurjan näköinen se kylki. Pitkään ihmetellyt, että miksi ei voi suorittaa molempia. Onko väärin palvella kahdella eri tavalla maata? Mä oon halunnut, mulla on ollut semmoinen kuriositeettihaave, että mä olisin sitten niinku myöhemmällä jäljellä mennyt inttiin. Mä olisin nyt varsinkin ihan inttikamaa, en niinku mindsetiltäni, vaan pikemminkin, että ainakin ei enää nappaisi niinku fyysisestä kunnosta vastaan. Mutta nyt mä oon 31V patu, niin se olisi semmoinen hyvä tempaus, että jos nyt menisi vielä armeijaankin, niin sitten olisi kaikki käytynä. Että en todellakaan ylen katso sitä armeijan syöksymisen mahdollisuutta ihan niinku tälleen, miten se sanotaan, just for laughs. Jää muuten koukkuun siihenkin, jos on aina tottunut ottamaan pullon talteen. Ei sitten raski jättää ollenkaan pulloja, jos vaan mahdollista kerätä. Mulle käy usein niin työmatkalla, sillä tossa Jokelantien varressani huomaan sen, kun hyvinkin herkästi niin ihmiset aamulla tai työmatkalla tai fillarilla tai millä tahansa, niin sinne lingotaan oikeasti puteleet ihan törkeästi. Ja mä en niitä pysähdy keräämään niin usein kuin toivoisin, mutta käy kuitenkin sillä tavalla, että olen ottanut muutaman putelin. Varsinkin kun eväät maksaa, pitää kuitenkin ostaa yksi banaani ja ananasmehu ja suklaapatukka, niin ne ei ole ilmaisia. Nyt täällä on keskusteltu myös laihduttamisesta. Mä oon perehtynyt laihduttamiseen niin kuin about kaikin mun henkisin resurssein, että tuntuu, että se on käsitelty. Mikä tavallaan on sääli, koska mä oon nimennyt nämä mun videot niin kehnosti, niin nyt se tässä tulee sitten vastaan, että miksi että miksi ne olisi alun alkajienkin, mä muuten mietin tota yhdessä vaiheessa, alun alkajienkin olisi ollut viisaampaa nimetä nämä silleen properisti, mutta nyt on kuitenkin käynyt sitten tällä tavalla ja mullahan on ruvennut se nimeämiskonsistenssi rönsyilemään all over the place just sen takia, koska mä en enää pidä sitä nimeämistapaa mielekkäänä. Mutta kyllähän sekin tavallaan on kehityskulku täällä kanavalla ihan selkeästi nähtävissä, että kun tää on nyt pian 4 vuotta ollut pystyssä, niin kyllä se huomaa, että mikään ei kestä ikuisuuksiin, vaikkakin toivoisin, että videoiden teko kestäisi niin pitkään kuin mahdollista, mutta ihan vaan teidän takia ja sitten ehkä vähän niin kuin sen oman niin kuin Petri-aspektin takia, että on kiva tehdä ja on kiva saada rohkaisevia kommentteja, joten se on kyllä mun mielestä ollut aina sen arvosta, että tulee niin paljon parempi olla. Mutta vääränä päivänä, kuten sanoin, niin väärä kommentti voisi tehdä silleen masissa. Iskeen. Pikkukuvasta näyttää, kuin sinulla olisi piippu kädessä. No ei ollut tuohon aikaan piippua kädessä kätösissä varmaankaan. Joho, nyt voitais varmaan lopetella. Toivottavasti mä en skipannut mitään kovin essentiaalia. Se oli kuitenkin hyvä, että päästiin huomaamaan toi niin kuin kommenttien laatu. Siis se nyt on loppujen lopuksi ihan sama, mutta kyllä mä tiedän, että vaikeana päivänä on vähän vaikeampi käsitellä niitä vähän haastavimpia kommentteja, mitkä pyrkii sun ihon alle. Oliko nyt kaikki life-keskeiset ja kurssikeskeiset ja mitkä liian keskeiset asiat käsitelty? Miitti ehkä, puusemply ehkä ja sitten kaikki muukin ehkä. Iso ehkä kaikelle, mutta mä toivottaisin teille nyt vaan hyvää läkähtymispäivää. Aika hyvin saa olla T-paidassa täällä vajassa, koska tää on nyt tällä hetkellä ainoa vaan viileä paikka. Tuntuu, että se lämpötila on hurjassa nousussa taas piakkoin. Joten ei muuta kuin hyvää hikoilupäivää kaikille katsojille. Mä lähden nyt vääntämään geinit kaakkoon ja sitten mä toivon, että äänenlaatu vastaa odotuksianne jatkossakin. Ja mä yritän päästä tästä mun ylipäätään tästä neuroottisuudesta, kun mä huomaan, että ei ehkä parhain mahdollinen video nyt tullut siinä mielessä, että jännitän tätä ja varsinkin jännitän sitä, että kun mä kuitenkin livenä kliksuttelen noita, että mitä kommentteja sieltä löytyy, että pystynkö käsittelemään vai enkö pysty. Kiitti, että katselit. Auts, rupi tuossa. Kiitti, että katselit.
Me nähdään taas joku päivä. Toivottavasti ei tulisi niin törkeätä taukoa, ja varsinkin nyt kun yhden video on tehnyt, niin muistaa taas, ettei se niin kummallista ollutkaan. Niin ei muuta kuin hyvää alkavaa elokuuta, ja pysykää raikkaana. Se on moro.